Tässä tiistain 10 uutiset. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Täysin poikkeuksellisen huumeoikeudenkäynnin käsittely alkoi tänään Helsingin käräjäoikeudessa. Huumepoliisin entinen päällikkö Jari Aarnio sai tukun raskaita syytteitä. Niiden mukaan hän muun muassa järjesteli hasistynnyreiden tuontia maahan ja sotki huumeliigan jäljille päässeen KRP:n tutkintaa. Aarnio itse kiistää kaikki syytteet. Jari Aarnio istui tyynenä kameroiden edessä, vaikka syytteet ovat raskaat. Syytteiden rikosnimikkeet on todella kovia ja tämä huumausaineen rikospohjakin, niin määrät on isoja. Syytteen mukaan Aarnio toimi isossa huumevyhdissä 2011 huumekaupan järjestelijänä. Tässä on hyvin suuret erimielisyydet tutkinnan, keskusrikospoliisin ja Aarnion ja itse asiassa näiden muidenkin vastaajien kanssa siitä, että mitä tässä oikeasti on tapahtunut. Hollannista tuotiin huumetynnyreitä, joista yksi paljastui. 1000 kilon jutussa tuomittiin useita henkilöitä, mutta huumeliigaan tekstiviestein yhteyksissä ollut niin sanottu Pasilan mies jäi selvittämättä. Syyttäjän mukaan Aarnio oli tuo Pasilan mies. Nuo prepaid-liittymät ovat olleet Helsingin huumerikosyksikön virkakäytössä. Niitä on käyttänyt lukuisat muutkin poliisimiehet. Näyttöä on kovin paljon, että sitä keskeisessä roolissa tietysti on huumausainejutuille tyypillisesti erilaiset televalvontatiedot, liittymien paikannustiedot ja tämän tyyppiset asiat. Lisäksi on henkilötodistelua. Tämä vaikuttaa Aarniosta kehitettyltä tarinalta. Toisella puolella varmasti ajatellaan, että niin olisi kuin he ovat tässä tutkinnassa esille tuoneet. Tämä on syytä pöyhiä ihan pohjamutia myöden. Raskaiden syytteiden lisäksi tänään julkaistiin myös Aarniovyhdin esitutkintaa yli 20 000 sivua. Rikostoimittaja Päivi Hannula on käynyt läpi materiaalia MTV-uutisten tutkivan ryhmän kanssa. Mitäs Päivi on löytynyt? No on löytynyt aika paljon ja aika koviakin todisteita. Syyttäjä pyrkii siis tässä huumejutussa osoittamaan, että Aarnio on koko liigaa johtanut Pasilan mies. Ja tämä puhelin on yksi jutun merkittävimmistä todisteista. Se löytyi kengästä Aarnion autotallissa. Keskusrikospoliisi on pystynyt osoittamaan, että Pasilan mies on käyttänyt tätä puhelinta. Aika usein Pasilan miehen soittamat puhelut myös paikantuvat samaan paikkaan kuin Aarnion oma virkapuhelin. Tästä rahakätköstä Aarnion pihalta löytyi 65 000 euroa. Seteleistä löytyneet sormenjäljet on voitu yhdistää huumeliigaan. Ja seuraava kuva on tärkeä siksi, että Aarnion epäillään yrittäneen lavastaa erään liivijengin jäsenen täksi Pasilan mieheksi. Ja tätä bensa-asemaa tarkkailleille poliiseille uskoteltiin, että tässä huoltoaseman tapaamiseen saapuu juuri siis Pasilan mies. Aarnion on epäilty myös ohjanneen erään rikollisjutun todistajan prostituutioon. Nainen tapasi asiakkaitaan tässä asunnossa ja tästä nojatuolista löytyi Jari Aarnion DNAta. Lisää käteen Aarnion vuoksi. Nämä setelit oli piilotettu videokasetin sisään ja kaiken kaikkiaan epäselvää rahaa on siis yli 500 000 edestä. Löytyy myös outoja lappuja. Näissä on kirjauksia huumeliigan käyttämistä sähköpostiosoitteista. Ja tämä viimeinen kuva on Aarnion työhuoneelta Pasilasta. Ja täältä käsin hänen epäillään johtaneen siis sekä huumeliigaa että Helsingin huumepoliisia. Ja samoja lappuja ja sähköpostiosoitteita löytyy siis myös täältä. Kiitos.